Viimeisen 6 vuoden aikana olemme kuvanneet pimeän Helsingin suurilla savanneilla majesteettisia otuksia. Koodi Suomen sydämessä loistaa kirkkaana fraktion tähti. Tätä tähteä kohti urheat losot suuntaavat joka aamu tekemään tärkeää työtään. Olen soluttautunut fraktion syvimpiin riveihin tutkimaan, kuinka he elävät päiviään. Tässä sarjassa paljastamme tämän urhean heimon intiimeimmät ja suurimmat tarinat. Tule ja hyppää mukaan matkalle losojen maailmaan. Oh, my God.